Huonekaluliike Avainkalusteessa tarjoamme sinulle laajan valikoiman laadukkaita ja kestäviä kalusteita. Meiltä löydät juuri sopivat laadukkaat kotimaiset huonekalut, esimerkiksi Muurame-klassikot, Lundia-kalusteet, Tempur-tuotteet ynnä muut kalusteet. Tyylikkäät ja kauniit sohvat ja sohvapöydät kuuluvat valikoimiimme. Toimistokalusteet, työtuolit ja laadukkaat kotimaiset vuodevalikoimat ynnä muut kalusteet myymälässämme. Myös korkealaatuisia Oran lastenvaunuja saatavana. Löydät meiltä laadukkaat villa- ja silkkimatot. Aidot matot ovat käsin solmittuja. Tule, ihastu ja valitse. Tarjoamme hyvän palvelun ja toimivat ratkaisut ja suunnittelemme yhdessä kanssasi kotityöpisteen työtuoleineen tai koko toimiston kalustamisen. Aukioloaikamme arkisin 9:17:30 ja lauantaisin 9:14. Tervetuloa laadukkaille huonekaluostoille. Osaava ja asiantunteva henkilökuntamme palvelee sinua. www.iisalmenavainkaluste.fi